Kumpi täällä siivoaa ja joutuuko toista patistamaan siivoamisessa? Kyllä mä luulen, että meillä Jutta enemmän siivoaa. Ja sitä ei tarvitse patistaa. Mä luulen, että mulla on pikemminkin huono omatunto siitä, että mä välillä siivoan ehkä liian vähän. Mutta sitten mä teen ruokaa ja meillä on erinäköisiä muita. Jutta varmaan on se, joka siivoo enemmän. No mä oon ehkä enemmän se, joka järjestelee tavarat paikoilleen. Ja Juha haluaa, että pöytäpinnat kiiltää. Jos te joskus mässäilette, niin mikä on se herkku, mihin te sorrutte? Mulla on ollut aina kaikki makee ja erityisesti lakut ja tämmöinen sokerinen juttu, se on mun juttu. Ja Juha taas tykkää sitten enemmän tämmöisestä rasvaisesta ja suolaisesta. No Jutta on ehkä meistä semmoinen niin kuin sokerihiiri ja mä itse tykkään taas rasvaisesta ja suolaisesta. Että mitäs tuohon nyt sitten sanois? Se on varmaan niin kuin, että jos se menee herkutteluksi, niin Jutta ottaa sitten irtokarkkeja tai karkkeja ja mä otan sitten vaikka ehkä sipsejä. Ehkä mennään tällä. Kumpi teistä on herkempi suuttumaan? Ei kumpikaan. Ei me olla kyllä kumpikaan hirveän herkkiä suuttumaan. No kuule, kun me ei suututa kumpikaan. Tää kuulostaa ehkä ihan uskomattomalta, mutta tähän pitää vastata, että ei kumpikaan. Kumpi teistä on aloitteellisempi makuuhuoneessa? Kyllä mä sanoisin, että tässä menee, mulla on niin onnellisessa tilanteessa, että laitetaan, että se on 50-50. Tohon mä en kyllä kommentoi mitään. Kumpi teistä lukee lehden ensin, kun Seiska ilmestyy torstaina? Jutta. No kyllä se on meikäläinen, myönnän olevani. Ja Juha sitä kyllä tosi harvoin. Sitten mä tiedän, että se on tylsää, että se saattaa se joskus ottaa ja vähän katsoa, mutta ehdottomasti meikäläinen.